Asunnossasi on digitaalinen ILOG-lukitusjärjestelmä, joka kehittää tarvitsemansa sähköenergian avaimen työntöliikkeestä. Tämän vuoksi työnnä avain rauhallisesti lukkopesään ja odota hetki ennen kuin käännät avainta. Sama avain käy kaikkiin taloyhtiön tiloihin teknisiä tiloja lukuun ottamatta. Kaikissa asunnoissa on kuvallinen ovipuhelin, joka on yhteydessä pääovella olevaan ulkoyksikköön, josta asuntosi painiketta painamalla saa yhteyden ovipuhelimeesi. Laitteen keskeltä lyhyesti painamalla avaat ja suljet puheyhteyden. Avainkuvaketta lyhyesti painamalla avaat ulko-oven. Kuvan kirkkautta ja äänenvoimakkuutta voit säätää laitteen päältä kierittämällä rullia. Mykistyksen saa päälle reunimaisesta painikkeesta. Soittajien voimakkuutta voi säätää laitteen sivusta. Asuntosi sähkökaappi eli ryhmäkeskus löytyy tämän oven takaa. Ensimmäistä kertaa asuntoon tultaessa varmista, että pääkytkin, automaattisulkeet ja vikavirtasuojaus on kytketty päälle, eli kytkimet osoittavat yläviistoon. Pääkytkimestä voidaan kytkeä pois päältä koko asunnon virta. Jokainen automaattisulke on nimetty sen mukaan, mitä sähköpisteitä se palvelee. Mikäli sulke räpsähtää alas, kytkin on nostettava takaisin ylös. Mikäli kytkin ei pysy ylhäällä, on jokin sähkölaitteestasi viallinen. Jos et itse löydä viallista sähkölaitetta, ota yhteyttä huoltoyhtiöön. Ryhmäkeskuksessa on myös vikavirtasuojaus. Se tarkoittaa henkilösuojainta, joka on asennettu keskukseen lisäämään turvallisuutta. Vikavirtasuojaus suojaa seuraavia sähköpisteitä. Pistorasiat, pois lukien kiinteät kodinkoneet, kuten keittotaso, uuni ja kylmälaitteet. Parvekkeen pistorasia, suihku ja saunatilat. Vikavirtasuojan kytkin käyttäytyy kuten sulake, eli vikatilanteessa kytkin kääntyy alaspäin. Normaaliasennossa kytkin osoittaa yläviistoon. Vikatilanteessa toimi kuten sulakkeen kanssa. Ryhmäkeskukseen tulee myös internetyhteys, Korvetissa Telia-taloyhtiö laajakaista. Kytke keskuksessa sisään tuleva linja sen huoneen pistokepaikkaan, jossa haluat käyttää nettiä. Muista kuitenkin ensin aktivoida nettiyhteys asuntoosi Telian asiakaspalvelussa tai Telian verkkosivuilla. Tarkempia ohjeita löydät asumisen oppaasta. Asunnosta löytyy näyttö, josta voit seurata ajankohtaista vedenkulutusta ja asunnon lämpötilaa. Asuntoihin on asennettu ilmalämpöpumppu. Ilmalämpöpumppua tulee käyttää vain asunnon viilennykseen. Viilennyslaitetta ohjataan kaukosäätimellä. Säätimen käytössä pääsee hyvän alkuun vain muutamaa painiketta käyttämällä. On-off-painikkeella laite käynnistetään tai sammutetaan. Suodattimet tulee puhdistaa säännöllisesti. Kun suodattimet puhdistetaan, tulee laite aina ensin sammuttaa. Vesipesu on tehokkain tapa pestä suodattimet. Tarkemmat ohjeet laitteen käyttöön sekä suodattimien puhdistukseen löytyvät asumisen oppaasta. Asunnon tuloilmaventtiilit löytyvät makuuhuoneesta ja olohuoneesta, poistoilmaventtiilit keittiöstä, kylpyhuoneesta, saunasta sekä vaatehuoneesta, erillis-WC:stä ja kodinhoitohuoneesta. Tuloilmaventtiilien avulla ohjataan raitista suoritettua ilmaa oleskelutiloihin ja käytetty ilma poistetaan poistoventtiilien kautta ulos asunnosta. Mikäli venttiileihin alkaa kerääntyä pölyä, voidaan ne puhdistaa imuroimalla ja kosteella liinalla. Poistoilmaventtiilin irrotat kiertämällä venttiilin ulkoosasta kiinni pitäen vastapäivään. Tämän jälkeen venttiilin voi puhdistaa huolellisesti myös sisäpuolelta. Poistoilmaventtiilin keskiosan kiertämistä tulee välttää, jotta säädöt eivät muutu. Huoneiston kuivien tilojen puolella on vesikiertoinen lattialämmitys, jota voi säätää tästä termostaatista. Huonetermostaatti katkaisee vedenkierron lattialämmityspiirissä, kun huoneen lämpötila ylittää termostaatin oletusarvon. Tästä syystä lattia voi joskus tuntua kylmältä. Kun huoneen lämpötila vastaavasti alittaa termostaatin oletusarvon, vesi alkaa kiertää lämmityspiireissä. Huomataan, että lämpötilan muuttumiseen voi mennä useita tunteja, eikä lattia välttämättä tunnu jalan alla lämpöiseltä. Tämä ei kuitenkaan tarkoita, että lämmitys ei toimisi. Lattialämmityksen jakotukki löytyy vaatehuoneesta tai eteisen liukuovikaapista. Siihen liittyvä tekniikka on tämän luukun takana. Tekniikkaan ei saa koskea. Luukkua ei myöskään saa peittää kiinteillä esineillä. Jakotukkikaapissa on vuotovahti. Mahdollisen vesivahingon sattuessa vuotovesi ei jää piiloon, vaan tulee esille jakotukkikaapin eteen. Ota tällaisessa tapauksessa välittömästi yhteys huoltoyhtiöön. Huoneiston suurien avattavien ikkunoiden pesu on taloyhtiön vastuulla, sillä niiden pesussa tulee erityisesti huomioida turvallisuus. Mikäli haluat pestä suuret avattavat ikkunat itse, noudata seuraavia turvallisuusohjeita. Isot ikkunat tulee tukea, kun ne avataan.
Pesemistä varten taloyhtiöllä on asukkaiden käyttöön tarkoitettu pesutuki, joka sijaitsee taloyhtiön kuivaushuoneessa. Pesutuki asetetaan ikkunan alareunan alle pesun ajaksi. Isojen avattavien ikkunoiden pesussa on myös käytettävä valjaita pesijän turvallisuuden varmistamiseksi. Peseminen ilman valjaita on kielletty. Taloyhtiöllä on tähän tarkoitetut valjaat, jotka sijaitsevat taloyhtiön kuivaushuoneessa. Valjaat kiinnitetään kiinnityspisteeseen, joita sijaitsee isojen ikkunoiden läheisyydessä katossa tai seinässä. Parvekkeilla on lisäksi valmiit ankkurit, joihin valjaat voidaan kiinnittää. Voit hyödyntää taloyhtiön jakkaraa kiinnitystä varten. Jakkara sijaitsee myös kuivaushuoneessa. Valjaiden kiinnitys tapahtuu näin. Valjaat puetaan päälle seuraavasti. Näin varmistetaan, että ikkuna kestää pesun ajan ja pesijä on turvassa putoamiselta. Pesutuen, jakkaran ja valjaat voi varata pesun ajaksi. Lisätietoja varaamisesta saat isännöitsijältä. Kaikissa asunnoissa on vähintään yksi sähkötoiminen paristovarmennettu palovaroitin. Kun laite piippaa, paristo tulee vaihtaa uuteen. Laitteen toiminnan tarkastus on asukkaan vastuulla, joten tarkista säännöllisesti, että laite toimii. Testaa laite painamalla test-painiketta. Virhehälytyksen sattuessa esimerkiksi ruoankärrystä, älä poista laitetta, vaan paina pausanappia, kunnes hälytysääni poistuu. Integroitujen eli ikkunan sisäpuolella olevien sälekaihtimien säätö tapahtuu pyörittämällä nupista. Kun haluat nostaa sälekaihtimet ylös, vapauta naru irrottamalla nuppi ja vedä kaihtimet ylös. Kierrä ulos tuleva naru kiinnikkeiden ympärille. Laskiessa kaihtimet vapauta naru rauhallisesti ja kiinnitä lopuksi nuppi takaisin paikoilleen. Pinta-asennettuja eli ikkunan edessä olevia sälekaihtimia nostetaan ja lasketaan tästä narusta. Kaihdin lukitaan yläasentoon vetämällä narua sivulle. Kun kaihdin halutaan laskea alas, vedetään narua toiselle sivulle. Tällöin naru vapautuu yläkotelon lukosta ja kaihtimet laskeutuvat alas. Magneetit pitävät kaihtimen alaosastaan paikoillaan, kun kaihdin on alhaalla. Nosta ja laske kaihdinta vain säleiden ollessa auki asennossa, sillä kiinni asennossa nostaminen kuluttaa nostonaruja. Sälekaihtimien kulmaa voi säätää pyörittämällä säätötangosta. Jotta ikkunaan ei kohdistuisi epätasaista lämpörasitusta, pidä kaihtimet joko ylhäällä tai alhaalla, ei puolivälissä ikkunaa. Kun haluat avata liukuoven, vedä ovilevyn reunassa olevasta metallisesta taittuvasta tapista. Kun haluat kiinnittää seinälle esimerkiksi taulun, huomioi, että tiettyihin kohtiin ei saa porata. Näitä paikkoja ovat muun muassa liukuoven kohta, hormit, kylpyhuoneen seinät ja saunan seinät. Lisäksi sähköpisteiden ja vesipisteiden lähelle ei tule porata. Huoneistossa on vesikiertoinen lattialämmitys ja tästä johtuen lattioihin ei tule porata. Mikäli olet epävarma kiinnityskohdasta, olethan yhteydessä isännöitsijään tai huoltoyhtiöön. Vaatehuoneen valaisin toimii liiketunnistimella, joten sillä ei ole erillistä kytkintää. Valaisin sammuu itsestään. Asunnon säädinkuvulla ohjataan huoneiston kärryn sieppausta ja ilmanvaihtoa. Ruokaa laittaessa vedä säädinkuvun lippa ulos ja aktivoi tehostettu imu tästä painikkeesta. Tehostuksen voi sulkea painamalla painiketta uudelleen. Tehostusläppä sulkeutuu myös automaattisesti 60 minuutin kuluttua. Valon saa päälle tästä painikkeesta. Näillä painikkeilla voit ohjata asunnon ilmanvaihtoa. Tästä painikkeesta ilmanvaihdon vähentäminen ja tästä lisääminen. Eteisen seinällä olevalla säätimellä ohjataan myös ilmanvaihtoa. Tästä painikkeesta voit kytkeä poissa tai kotona tilan päälle. Saunallisissa asunnoissa saat tästä painikkeesta saunatoiminnon päälle ja pois. Lisätietoja löytyy asumisen oppaasta. Liesikuvussa on rasvasuodatin. Suodattimen likaantumista on hyvä seurata kuukausittain. Rasvasuodatin irrotetaan avaamalla suodattimen takaosassa oleva lukitusmekanismi, jolloin suodatin vapautuu irrotettavaksi. Liesitaso on hyvä suojata rasvasuodattimen irrotuksen ajaksi. Rasvasuodatin voidaan puhdistaa astianpesukoneessa. Voimakkaat pesuaineet voivat muuttaa rasvasuodattimen värisävyä. Tämä ei vaikuta suodattimen puhdistustehokkuuteen eikä käyttöön.
Suodatin saadaan takaisin paikoilleen asettamalla ensin takaosa ja napsauttamalla lukitusmekanismi kiinni. Astianpesukoneen sekä kylmälaitteiden alle on asennettu turvakaukalot. Mahdollisen vesivahingon sattuessa vuotovesi ei jää piiloon, vaan tulee esille kaukolon myötä. Ota tällaisessa tapauksessa välittömästi yhteys huoltoyhtiöön. Jos kodinkoneeseen tulee vika, ota yhteyttä suoraan laitetoimittajan huoltoon eli BSH Kodinkoneet Oy huoltopalveluun. Ennen yhteydenottoa ota esille koneen tuotetiedot ja mahdollinen koneen yksilöintikoodi. Yhteystiedot löydät myös asumisen oppaasta. Asunnon pesuhuoneessa sekä mahdollisessa erillis-WC:ssä on vesikiertoinen lattialämmitys, joka säätyy automaattisesti ulkolämpötilan mukaan. Näissä tiloissa ei ole erillisiä huonekohtaisia termostaatteja. Huomioi, että huoneilma saattaa olla mukavan lämmin ja lattia silti tuntua viileältä. Asunnon pesuhuoneessa on vähintään yksi lattiakaivo. Lattiakaivon kannen alta löytyy hajulukko. Asukkaan pitää tarkastaa kaivon hajulukko vähintään 2 kertaa vuodessa. Poista hajulukkoon kertyneet hiukset tai muu aines. Hajulukko laitetaan takaisin painamalla se paikoilleen. Sekä kylpyhuoneen että keittiön pesualtaan alta löytyy myös hajulukko. Jos altaan hajulukkoon tulee tukos, kannattaa käyttää viemärin avausaineita. Jos tukos ei poistu avausaineella, pyydä huoltoyhtiö paikalle poistamaan se. Älä itse avaa hajulukkoa. Aina ennen kiukaan päälle kytkentää muista tarkistaa, että kiukaan päällä tai lähellä ei ole mitään tavaroita. Kiukaan ohjaus tapahtuu erillisellä ohjauspaneelilla, joka sijaitsee saunan sisäpuolella. Tästä painikkeesta kiuas laitetaan päälle ja pois. Näistä painikkeista säädät lämpötilaa. Menupainikkeesta pääset esimerkiksi asettamaan ajastuksen päälle. Lisäohjeita löytyy asumisen oppaasta. Asunnon ilmanvaihto on toteutettu koneellisesti lämmön talteenottolaitteiston avulla. LTO-kone sijaitsee asunnon kylpyhuoneessa tai kodinhoitohuoneessa. Koneen sisällä on suodattimet, jotka takaavat puhtaan sisäilman. Suodattimien vaihdon hoitaa huoltoyhtiö. IV-koneen sähkö tulee asuntoon taloyhtiön sähköstä. Näin ollen vaikka asunnon pääkytkimen sammuttaisi, IV-kone on jatkuvasti päällä. Säädä ilmanvaihtoa käyttötarkoituksen mukaan, jotta ilmanvaihto on riittävä. Asunnon parvekkeella on osittain kiinteät ja osittain avautuvat parvekelasit. Avautuvat lasit avataan nostamalla reunimmaisen lasin salpaa ylös ja vetämällä samanaikaisesti. Lasitus saadaan kokonaisuudessaan avattua siten, että siirretään lasit yksi kerrallaan reunimmaisen lasituksen kohdalla olevan aukon kohdalle ja käännetään auki. Avatut lasit voidaan kiinnittää yhteen seinässä olevalla kiinnikkeellä. Muista myös kiristää nauha. Ilmalämpöpumpun ulkoyksikkö sijaitsee parvekkeella. Se on koteloitu suojaamaan ulkoyksikköä ja parantamaan visuaalisuutta. Kun ilmalämpöpumppua käytetään viilennykseen, parvekelasit on suositeltavaa avata, sillä ulkoyksikkö tuottaa lämmintä ilmaa. Ilmalämpöpumpun ulkoyksikössä on turvakytkin. Normaalissa käytössä kytkin pidetään on-asennossa. Koneen huollon ajaksi kytkin käännetään off-asentoon. Parvekkeen valaisimien sekä kaksiosaisen pistorasioiden kytkimet sijaitsevat asunnon sisäpuolella. Parvekkeella on myös yksiosainen pistorasia, joka toimii ilman kytkintä. Halutessasi voit asennuttaa kyseiselle pistorassille kytkimen asunnon sisäpuolelle sille varattuun paikkaan. Näin avaat ja lukitset parvekkeen oven. Jos haluat pitää ovea raollaan, ovessa on niin sanottu tuulisalpa. Näin saat oven pysymään paikoillaan. Ovea ei saa liikuttaa, kun tuulisalpa on kiinni. Porrassaolossa sijaitsevasta infotaulusta löytyy muun muassa asukkaiden nimet sekä isännöitsijän ja huoltoyhtiön infoa. Korvetissa on hyvät säilytystilat muun muassa polkupyörille. Polkupyörävarastoja on 2. Lastenvaunut voi laittaa esimerkiksi ensimmäisen kerroksen portaiden alle. Korvetissa on 2 irtaimistovarastoa.
Irtaimistovarasto 1 sijaitsee väestönsuojassa kerroksessa 1.1 ja irtaimistovarasto 2 kerroksessa 1.2. Jokaisella asunnolla on oma irtainvarasto, joka on varustettu hyllyllä ja tangolla. Varaston ovessa ei ole valmiiksi lukkoa. Asukas voi halutessaan hankkia oman riippulukon irtaimistovarastonsa oveen. Autopaikan talon autohallista ostaneet saavat avainten luovutuksen yhteydessä kaukosäätimen autohallin nosto-oveen. Saapuessasi hallin ovelle näytä kaukosäädintä ovea kohti ja paina avausnappia. Sama kaukosäädin käy kaikkiin tunnelin nosto-oviin. Poistuessasi autohallista liiketunnistin avaa oven. Jätehuoneeseen pääsee autohallista naapuriyhtiön puolelta. Käytäthän vain merkattuja kulkureittejä. Jätehuoneen ovi aukeaa asuntosi avaimella. Omaskanska on käytössäsi siitä hetkestä alkaen, kun olet ostanut asunnon. Voit rekisteröityä palveluun sähköpostisi saapuneen rekisteröitymislinkin kautta. Kun olet vahvistanut tilisi mobiilivarmentella tai pankkitunnuksilla, käyttäjätunnuksenasi toimii sama sähköposti, jonka olet antanut Skanskalle asunnon oston yhteydessä. Palveluun kirjautuminen vaatii 2-vaiheisen tunnistautumisen. Jos sinulla on kysyttävää tai kaipaat apua uuden kotisi kanssa, voit olla meihin yhteydessä Omaskanskan kautta. Yhteydenottosi ohjautuu oikealle taholle ja pidämme sinut ajan tasalla asian edistymisestä. Löydät asuntoosi liittyviä tärkeitä asiakirjoja Omaskanskan dokumenttiarkistosta. Asumisen oppaaseen on muun muassa koottu vinkkejä kestävään asumiseen sekä asunnon ja taloyhtiön yhteistilojen käyttöön liittyviä ohjeita. Voit myös päivittää palvelussa omia tietoja ja lisätä mahdollisen vuokralaisen.